Suomalainen kulttuuri. Työkulttuuri. Yksiaikainen ja moniaikainen kulttuuri. Suomalainen kulttuuri on yksiaikainen. Yksiaikaisen kulttuurin piirre on systemaattisuus. Se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että on tärkeää pysyä aikataulussa. Täsmällisyys on tärkeä. Etukäteen sovituista tapaamisajoista pidetään kiinni. Myöhästyminen on epäkohteliasta. Myös kalenteri ja kello ovat tärkeitä. Työaika ja vapaa-aika pidetään erillään. Ylitunnit lasketaan tarkasti. Niistä maksataan korvausta. Yksiaikainen kulttuuri on työ- ja asiakeskeinen. Se tarkoittaa, että kerrallaan otetaan yksi asia ja se tehdään loppuun asti. Esimerkiksi kaupassa myyjä palvelee yhtä asiakasta kerrallaan. Virastossa virkailija palvelee yhtä asiakasta kerrallaan. Moniaikaisessa kulttuurissa hyvät ihmissuhteet ovat tärkeämpiä kuin tehtävien suorittaminen tai aikataulussa pysyminen. Esimerkiksi myöhästymistä ei pidetä niin pahana asiana. Työt ja tehtävät tulevat vasta ihmissuhteiden jälkeen. Pohjoismaissa yksiaikainen ajattelu on yleistä. Yksiaikaisuus on tyypillistä yksilökulttuureille. Moniaikainen kulttuuri on yleensä tyypillistä yhteisöllisille kulttuureille.